Ja tervetuloa tänne hulluun tekkitimaailmaan. Ei tää tekkiti vieläkään. Tää on tekniikkiä. Ja sillä lailla. Alright. Joo. Viime kerralla myö tehtiin jotain tosi siistiä. Tehtiin meille tämmönen kondenseri. Mä pisin tonne stackin Nikolaitti, niin siitä tuli puoli stackia rautaa. Aika siistiä. Pistetään noin meidän jutskat tonne noin. Sitten meillä on tossa tommonen hakku, toinen hakku, meillä on 64 tommoista tortsia, antaa niitä noin tossa noin. Flinttiä me tarvittiin siihen meidän maseraattoriin, sitten tehdään semmonen toinen. Macerator on niinku tuossa. Pantti vain kanssa R-ää. 3 flindiä, 2 cobblestonea, 1 machine blokki, 1 electronic circuitti. Okei, eli otan tommoset niinku tämmösen näin. Tommosta noin. Sitten tuolle meillä rautaa. Pistetään. Onko täälläkin rautaa? Machine blockiin tarvittiin 8. Sitten tarvitaan se 1 vissiin sen sirkuittiin. Eli tarvitaan 9. Tommosta noin. Very cool. Joo. Sitten onko meillä kaapeli? Kyllä on. Sitten tarvitaan redstonea, noin. 1 täältä. Ottiin 2. Eli tää menee tohon, vissiin muistaakseni. Sitten menee näin. Sitten 6 kaapeliä, saadaan 1 tommonen, nice. Sitten tarvitaan vaan se machine blokki. Siinä nyt kestää vähän aikaa. Sillä aikaa voitais katsella vähän juttuja. Meillä on tossa selle jonkun verran. Silleen mukavasti, kivasti. Musiikki pauhaa nyt aika täysin, mutta ei se haittaa. Ai jees. Kuispaan tää nyt on. Noin. Tehdään se machine blokki. Like so, pistetään toi tohon noin. Nuo tuohon vissiin kai ehkä. Ei meis mennä. Miten se meni? Hetkinen, tarvitaanko nyt tohonkin noita? Ei, kun siihen tarvitaan vain 2 kiveä. Nice. Eli siinä on meidän toinen maseraattori. Pitäisi muuten tehdä kypäriä. Heitetään se tohon vaan. Se saa sähköä. Kaikki saa sähköä. Otetaan sitä meidän oreja ja pistetään porisee. Tuohon vaikka tinat ja tänne näin. Silverit, noin. Kyllä vaan, kyllä vaan. Lapisi ihan kivasti. Siinä on aika kova tuo EMC-arvo kanssa. Heitäs noin takaisin tuonne. Pistetään nuo tuonne. Meidän miekka aika shaisena. Otetaan uusi miekka. Kun meillä keppi on tossa yksi just näppärästi. Noin, tähän se tohon noin. On ihan täällä enemmänkin keppejä. Ihan jees. Sitten pistetään toi tonne noin. Edelleenkin on meidän heppa vähän kateessa. On lähtenyt seikkailemaan jonnekin. Jonnekin piilo. Sitä ei kiinnostanut enää. Ja sillä lailla. Onks meidän paljon sähköä? Ei. Voitais uusta batboxi. Mitäkö se tehtiin? But. Tosta. Aha. Tollasii puuta ja ihan jees, näihin tarvittiin kaikennäköistä turhaa. Rebattery. Watti. Joo, tinaa ja redstone. Onks mun tinaa tää niinku sulatettuna? Oh, vähän hullu. Redstonea tollasta noin. Okei. YK. Joku 3. Like so. Sitten tarvittiin sitä puuta. Ei hitto, eiks mun nyt puuta oo? No voi Mooses.
Voi hittolainen. No käydään kaata joku puu jostain. Tänne vaan. Ois mun ottaa samalta treetapin mukaan, mutta nyt se nyt jäi. Ei hakata tota pois. Mennään tähän kauemmas. Tossa on muutama ihan kivan näköinen puu. Se pois. Totta, ei hakata tuottaa, hakataan täältä. Hei täällä! Jumakaata! Mitä sä täällä teet? No, terve! Nyt mennään. Let's go! Hei, täällä puuta. Hullu. Mitä saastana tän pyörii? Tälle kyllä pitäis ku talli tehdä tänne näin. Voitais nukkuu yön yli ja... Ouch. Sittenhän se talli onkin. Päästikö pois tää? No. Vaikka tohon kulmaan. No, pysy siinä. Stay right there. Nami nami. Miks tossa on puu? Joo, terve! Menehän mummolas. Kiitos aivoista. Tähän aivosoppaan. Joo, mennään nukkuun ja... Sittenhän se badbox ja... Sittenhän tolle... Tommonen joku talli tonne kivasti. Oho, pitää vähän syödä näköjään pikkasen kanssa kivasti. Tää on ihan persis, kun tässä kestää näin kauan. Saas olla semmonen tosi napea, silleen niinku piu vaan. No ei se haittaa. Meillähän on aikaa. Noni. Kylläpä se nyt simuloit. Nice. Vedetään vähän aamupalaa. Noin, sit mennään. Tekee se, oh shit. Oh my god! Jumakat! Älähän mee sinne! Kunno urpo! Joo, terve! Tuut muuten tänne näkään! Et helvetti räjähdä täällä! Ei vittiä! Noniin, oo hyvä! Se vähän tuli kyläile. Huhhuh! Mitä hittoa sen toinenkin? Joo, tulepa tänne näin huitaa se naama. Met sinne alas. Heippa. Ei Jeesus. Käydäs tuon katolla. Heitäs tänne pari tortsia. Huhhuh. No. Ihan jees. Joo. Terve teillekin vaan. Ihan hirveetä ääntä pitää. Noin. Teemme sen badboxin jotenkin, mitenkäs tehtiinkään. Näin ja tohon noin näin. Sitten pistetään kaapeli tuohon noin. Sitten noin näin. Nice. Right, minkäs pistetään? Pistäis vaikka tohon väliin. Oh, noin. Cool. Se on kyllä nyt ihan väärinpäin, mutta ei se haittaa. Kyllä nyt vähän haittaa. Noni, nyt se on oikeinpäin. Hetkinen. Mihin ne sähköt menee? Vissiin näihin koneisiin. Joo. Noni, ihan jäis. Heitä sinne stäkki puuta tohon noin leikisti. Puol stäkki, joo. Okei, mitäs me sitten tähän? Jotain me piti tehdä. Aini se saastana koppi sille ökille. Noin! Näyttää vähän paremmalta taas. Pistäis nää takaisin. Näin päin.
Pitäis varmaan toinen furna sekin tehdä. Noin. Saattais melkein ehkä nuke tehty. Oliko se tota harkoista vai noista? Ordeista. Kyllä se taisi harkoista olla joo. Ja ne piti vissiin pistää... Menikö se täällä? Eikö ne piti kompressori pistää vissiin? Joo. Pitää semmonenkin tehdä siis. Okei, mennään sittenkin pikku talli tonne alakertaan. Sit pistää meidän hepokatti sinne, niin... Ai hitsi, otetaan tota... Dörttiä vähän mukaan. Joo, tosta noin. Sitten vaan alaspäin. Siellä on kilppareitakin näköjään. Joo, terve. Painupa pois siitä. Sinne meni. No sinne jäi kilpikonna piilo. Noin. Se on siivottu. Alright. Tota noin. Melkein voisi jokin tähän tehdä oikeastaan se mesta. Nyt vaan sinne se arsit ihan kovat. Saas ton raivattu vähän nopeammin. No, täällä on puuta. Käydäpä tekemässä nopeasti. Tehän samalla tota treetappi. Noin. Täältä vähän rautaa. Voitais muuten pistää ne aivot tonne kaappiin. Miten sen tehtiin? Joo, just noin. Duallai. Sitten se treetappi. Tollai. Noin. Pistetään silverit poriseen tohon noin. Tohon. Kiva. Tarvitaanko muuta? Pistetään noin aivot tonne tosiaan. Näitäkin voitaisiin alkaa kohta ihmettelee. Pitäis tähän niitä juttuja, millä niitä pystyy tutkia tämmösiä. No taas se on lähes jonnekin seikkaille. Oho, noin! Sieltä on omena. Duallai. Hirveet ääni kuuluu. Mitä järkeä? Joo. Tohon varmaan tulee ihan hyvä pikkukoppi. Ai niin se farmikin pitäisi tehdä. Se voidaan tehdä joskus. Noin. Siellä se keuli. Anta sen keuli. Tosta noin.
Tehdään sitä tähän näin tälleen sittenkin. Tuohon tulee ovet. Voidaan sit käydä hakemassa ne sen kaveritkin tuolta noin. Jossain vaiheessa elämää. Vähän tommonen korkeampi ovi, niin mahutaan sisään. Oho. Tähän mitään ikkunoita tarvii. Voidaan me tohon pari tehdä. Tehdään tommonen noin. Joo, siitä näkee kivasti. Noin. Hei, mitäs hitto? Hui hitto. Villi sika. Aika villi meininki. Jups. Sitten vaan katto kohta vielä tuohon noin. Se on ihan jees. Tehdään tommonen crafting table tänne alakertaankin. Tää on kyllä jännä, kun noi achievementit resetoituu aina. Mitä mun piti tää ovi? Kaksi kappaletta. Noin, pistetään tuohon. Nyt saastana. Käydään äkkiä se. Onpa kauas mennyt jo. Se on seikkailija luonne. Pääs tänne seikkailemaan. Siellä oot. Tehän sulle vielä katto. Hui helvetti, terve. Tehänkö siitä lehdistä katto? Se on aika hyvä kyllä. Tehän ihan tämmönen vaan. Pistää siihen lehdet päälle, niin siinä on niinku nave. Hui hitto. Tiputti alas. Hei, mitä hitto? Enpä sun kyytiin halua. No voi ääs! Nyt. Noi. No voi muna. Oh, oi, sori! Älä tuu eteen. Hullu urpo. Haluatko sitä näkyy kynttilä? Saat yhden kynttilän. Ehkä kaksi, jos mulla on niitä. Tossa. Pistään tuohon yksi ja tuohon. Hui hemmetti. No vähän tulee dunkkua aina kun hyppää pois, mutta ei saa että. No. Cool. Pistää se piiloa. Riittääkö mun nää lehdet? Jos ei riitä, niin kerran hakee lisää, mutta pitäis ottaa yläkerran, kapa nyt. Siihen loppu. Käydäs hakee lisää. Mitähän lehtiin oli? Olisiko ne ollut ihan tollasia? No nyt ne niitä on. Mepä sinne. Siinä on näköjään kahtia lehtiä. Kahtia lehti. Kyllä. Ei se haittaa. Noin!
Cool. Se on siinä. Nyt otetaan vähän noita kumia tuolta pois. Hui hitto, mikä se on? Ai, tää on karhu vielä. Mites menee? Pelottavat silmät sun. Ei siinä mitään. Mikäs toi oli? Se oli joku. Vesi. Noi, sit mennään yläkertaan ja... Tää ei pääse enää sekoilemaan mihinkään. Sitäs pari torgenia tänne vielä. Pistää sullekin vähän valoa. Hyvä. Noin. Näin. Viedään noin. Kumit tonne extractoriin. Noin. Noin pois tuolta. Tsekataas vähän tuota alhaalta. Joo, tuo on hyvin, hyvin naamioitu. Very cool. Jeps. Käydään nukkumaan ja jätetään tämä episode tähän näin. Jatketaan seuraavassa episodissa lisää, katsotaan mitä se tapahtuu. Käydäänkö hakemassa meidän toiset hepat tonne noin ja silleen. Alright, mut hei, nähdään sielläpä ja moro moro.